No niin, terve terve. Mä olen Aara. Olen työharjoittelussa Mikrolinnassa ja mulla on semmonen projekti pitäisi tehdä taloushallinnon puolelle, eli meidän oppilaitokselle, ammattiopistotavastialle. Semmonen projekti pitäisi tehdä, eli niin sanottuna kirjanpito. Tässä kuten näette Excelissä, tässä on tehtäviä, minkälaisia pitäisi tulla netin kautta. Eli Excelissä on rakennettu tehtävä, kuten näette tässä mä just olen tekemässä tämän. Ja mennään koodin puolelle, että miltä se näyttää. Tässä mä olen rakentanut. Kuten näette, tässä on koodi. Tämä on lause ja toinen lause ja vaihtoehtot. Ja sitten tässäkin on maksu ja lasku. Katsotaanpa sitten miltä se näyttää. Eli se on noin, kuten näette tässä. Mä teen tässä sellaisia projekteja tai sellaisia töitä. Tässä on laskinta, jos joku tarvitsee. Tässä on lisätietoa, jos haluaa vinkkejä. Ja tässä kautta voidaan katsoa, että tarkistaa. Onko ne on väärässä järjestyksessä vai ei, voidaan poistaa tarvittaessa noinkin. Mä seistän tehtävä, noin. Tällaisia töitä mä teen Mikrolinnassa. Moro!